Okei, moro vaan kaikille. Mä olen Jamru ja mulla olisi tällainen pieni tiedotus tällä Finnish Editin kanavalla. Eli tällainen kuuluisa kysymys. Kuka on Suomen paras editori? Se voi olla Amnesia vai vittu, kuka editoi Amnesia, mutta Amnesia-editori, CS-editori, Kodi-editori, ei mitään väliä. Editori kuitenkin käyttää sitä ohjelmaa, että saa jotain hienoja juttuja screenille. Niin. Eli kommenttia tuohon alle. Saa olla vaikka ekana on se ja tokaksi mun mielestä se. Ei mitään väliä. Nää lasketaan yhteen kaikki äänet. Ja sitten se, joka on saanut eniten ääniä, listataan Suomen ykköseksi ja kakkoseksi ja kolmoseksi ja näin poispäin. Eli muistakaa sitten vielä like video ja kommentoida ja laittaa suosikkeihin, että kaikki näkee. Olikohan mulla vielä muuta? En tiedä, mutta kommenttia alle, kuka on Suomen paras editori. Se on moro.